No niin, morjesta vaan kaikille. Lähdetään käymään ne vaihtopäivän tulokset nyt läpi ja mä yritän pitää tän videon mahdollisimman nopeana. Katsotaan miten se onnistuu. Ja meillä on 125 tarjousta yhteensä. Kiitos kaikille vaihtopäivää osallistuneille jo etukäteen. Ja no mun mielestä on ihan hyvä määrä näitä tarjouksia. Jos mietitään, että minkä verran meillä oli kortteja ensimmäinen vaihtopäivä. Ja täällä on myös sit näitä niinku heikompia kortteja ja tämmösiä, mutta tosissaan mä en yhtään tiennyt, että minkälaisiin kortteihin sitten jengillä olisi ollut varaa, ja ajattelin, että aloitetaan tällä aika maltillisesti kuitenkin, niin moni olisi sitten kaivannut vähän kalliimpiakin kortteja, mutta no, näillä mennään. Tiedänpähän sitten ensi kerralla, että voin laittaa muutaman vähän kalliimman lapun. Ja pitäisikö meidän aloittaa ihan näistä himmeistä korteista? Okei, täällä on neljä tarjosta. Siinä on ekana on sopimuksia: Hannes Björninen, Scott Darling, Linus Ulmarkki. Darling vetoaa tunteisiin, tietäjät tietää, joten hyväksytään tämä näin. Kyllä. Sitten jäädään tänne aktiivisiin. Toivotaan, että peli ei flippaa eikä mitään, että saadaan kerralla sitten purkkiin tää vaihtopäivä. Oi, siinä olisi Portland Winterhawksin paitaa ja mulla ei todennäköisesti kyllä ole tuota paitaa ja. Toi on kyllä siisti. Siellä on Kassian ja Gutteria. Mikä? Eihän mä tollasta osaa lausua. En edes yritä. on niin vaikea nimi. Chris Kunitz. Okei. Kunitzikin tietenkin Havaksin miehenä, niin. Ois ihan näppi, mutta Kyllä mä otan ihan vaan siitä syystä, että tässä on tuo Portland Winterhawksin paita ja mä otan sen käyttöön, joten iso kiitos tarjouksen lähettäneelle. Kiitos. Siitä hyväksytään. Noin. Ja sitten, joo, tässä on tää Oussia ja toinen Roman Josi, nehän nyt ei tietenkään ollut siinä vaihtopäivässä, ne on ihan muuten vaan siinä. Sitten Ryan Murray. Katsotaan, että monta tarjousta tää on saanut. Siellä on nyt se Chris Kunitz on uudestaan. Sitten on parit kultasopparit. Neljä kultasopparia. Dominic Zverger. Okei. Nick Petan. Ja sitten tulee taas tommosia nimiä, että ei ralli englanti kieli. Ihan taida taipua. Mutta no, 79 kortti, 79 oman kylän poika Chris Kunitz. Hyväksytään siitä, kiitos. Näin. Ja sitten. Mikäs me otettaisiin seuraavaksi? Pitäisikö meidän ottaa tuo Bobby Luutosta? Voitaisiin itse asiassa ottaa se. Täällä on neljä tarjousta, okei. Eli siellä on Petreli ja Faasti ja Victor Faasti. Hieno mies. MM-kisoista. Moni muistaa varmaan. Riku Helenius, Labank, Kevin Labank. Okei, sit siellä on Dubois, Tibergheen. Sinä näitä nimiä. Josh Anderson, Juuse Saros. Jos vähän suomalaista suomalaista verta. Ja itse asiassa Suomi-tiimiä, kun tässä ollaan värkkäilemässä, niin miksipäs ei sitten kakkosmaalivahdiksi sopisi vaikka tuo Juuse Saros. Otetaan Saros ja Anderssoni tosta. Kyllä mä näin näkisin, että se on ihan hyvä diili. Ja sitten, pitäisikö meidän ottaa toi Cam Atkinson. Ja no, vielä ei ole tullut semmoista
tradeja, että olisi, tai korttia, missä olisi yli 14 tarjousta, että sitten me joudutaan niin kuin hylätä niitä tarjouksia. Siinä on kultasopimuksia, Stanislav Dietz, sitten on Kanadan paitaa. Noin maajoukkuepaidat kiinnostaa siinä mielessä, että koska mä aion tehdä näitä maajoukkueita tulevaisuudessa, niin sit mun ei tarvis ostella niitä maajoukkuepaitoja. Ja niitä aika vähän tulee kyllä paketistakin, että mulla ei tälle Atkinsonille kyllä ole minkäännäköistä käyttöä. Zibanejad multa löytyy. Sopimuksia mulla on pilvin pimein. Joten otetaan tämä. Siitä saadaan Kanadan maajoukkuepaita. Noilla muillahan me nyt ei tehdä mitään. Kiitoksia vain. Sitten otetaan tää Lundqvist. Mä veikkaan, että tää ei kauhean ehkä haluttu oo. Kaksi tarjousta. Jotenkin arvasin Ryan Barbossa. Okei, sit siellä on Oliver Troop. No tää on ihan kahden kauppa. Tää menee siis aivan täysin lotolle. Mä vaan rämpytän nyt tätä R1 ja näin. Siitä hyväksytään. Toivottavasti tää kortti meni jollekin semmoselle, kuka oikeesti tarvitsee, koska nyt tuli sulle kyllä aika ilmane Lundqvistin Henkka siitä, ole hyvä. Sitten, mikäs me otettais, kumpi, Raski vai Verenski? Otetaan vaikka tää Raski tästä. Täällä on 5 tarjousta. Tyler Higgins, Craig Smitti, Jonesi Marttini. Tämähän menisi aika päikseen niinku tohon Raskiin. Kolppasen Ville. Ja Huskiesin logoa. No, kyllä me vaihdetaan. Tää on reilu diili. Vaihdetaan Raski Jonesiin ja mennään eteenpäin. Kiitoksia vaan. Sitten otetaan vaikka toi Verenski tosta. Siellä on 10 tarjousta. Nyt alkaa tarjoukset vähän kasvamaan. No, siinä on Italian paitaa, mutta eipä kauheasti varmaan noita Italian pelaajia oo kokoelmissa, enkä varmaan tää Italian joukkuetta kyllä väsäiskään. Alec Martinez, Bernieri, HV71 logo, Andy Welinski, siellä on Chara. Mercer, Kapanen, oi, tässähän on nyt, tässä on Suomikamaa. Suomen logo mulla on, mutta pelipaitaa ei ole. Eikä mulla vissiin, onkohan mulla tota Kasimir Kaskisuota ollenkaan. Tai edes Kasperi Kapasta. Sitten täällä olisi Zeta, mikä ilmoitti juuri, että lopettaa uransa. Kosken korva Jesse. Tsekin pelipaitaa Ryan Stanton Steffen Thurseen. Tää on oikeesti, tää on jotenkin niinku, jos tiedätte Ossin raakapuhelimen, tää on ihan Ossin näköinen. Oikeesti Ossi päässy NRI. Wow. Joo. Kyllä tää on niin se on joko Zara tai sitten tää Suomi trade. Mut siis jotenkin kyllä tää on mun mielestä vaan niinku, eihän tää nyt välttämättä tai ei todellakaan kyllä arvollisesti ole lähelläkään Verenskiä, mutta mun mielestä tää on komea tarjous. Erittäin kaunis tarjous, joten kiitos siitä. Otetaan ilomielin vastaan. Ilomielin vastaan se, ja joo, kortit alkaa käydä aika vähin. Pitäisikö meidän ottaa nyt vaikka sitten toi Seth Jones? Okei, eli tästä on 14 tarjousta. No siitä voidaan kyllä sitten suoraan hylätä toi. Okei, voidaan hylätä toikin. Vieläkin on 14 tarjousta. Okei, eli mä hylkäilen tästä nyt näitä.
tämmösiä, mitä en ainakaan ota. No niin, enää meidän ei tarvii hylätä, sinne jäi 1/13, eli siinä on Ryan Ellisiä. Sitten on pelipaita, Anders Lee, Henry Gue, Alex Killornia. Jere Karjalainen, Jimmy Hayes, Sam Bennett. Oi oi oi, Backström ja Rasse. Mulla ei vissi oo muuten ristolaistakaan. Eikä mulla oo muuten Backströmiäkään. Backströmiä on vuodesta toiseen kyllä niinku... Ai, siellä on Portland Winter Hawksin logo, mutta se mulla taitaa kyllä olla. Markus Granlundi, Lars Elleri ja Roketin paitaa, kuntoutusta, Dumba, Kolikoski, Young, Jones, Montour, Jones me just otettiin, Bobby Ryan, Girard, Urho Vaaka, nainen. Tota noin. Mä just eilen sain Kuznetsovin paketista. Mulla on Ovechkini. Sitten tässä tulisi vielä toi Rasse. Kyllä me otetaan tää. Tää näyttää sen verran mielenkiintoiselta, että otetaan tämä. Kiitoksia vaan. Nyt on sitten Washingtonin kentällinenkin kasassa. Ja pitäisikö meidän mennä Philip Forsbergille seuraavaksi? Okei, eli tästäkin joudutaan hylätä nyt sitten joitain. Siinä on Chris Kreider ja hopeakeräilykortti. Nyt Zuckeri ei varmaan kyllä. Tuossa on toi Jack Eichelkin on parempi. Ahonen ei riitä. Kuinkahan paljon tästä olisi olla? Erik Staali. Tää mulla on untradeable-korttina. Henrik Lundqvisti just laitettiin maailmalle. Saksan paitaa. Zurich Lionsin paitaa ja parit pelaajat. Ei me kyllä oteta niitä. Okei, nyt jää 13 ja näin tarvii hylätä. Jack Eichel, Chris Kreider, Erik Staali. Siinä on valmentajaa, Hitmanin logo, Scotti, Pointti, Nylanderi. Nylanderikin on pirun kova ja Fiedleri. Sitten siellä on Ken Daneiko ja Teräväinen. Mulla ei taida olla tätä Daneiko, hopeakeräilykortti, Julius Nättinen. Ehlersi Williams, Hawksin logo. Okei, No, mikähän se näistä nyt sitten olisi? Jokuhan meidän täytyisi varmaan kuitenkin ottaa, ei viittisi jättää kyllä. Kyllä ottamattakaan mitään. No, mulla on Teräväinen untradeable-korttina. Ken Daneiko mulla ei kai vissiin oo. Jack Eichel mulla on. Vissiin kolmekin kappaletta Jack Eicheleita. Erik Staalikin on, joten otetaan toi Ken Daneiko ja Teräväinen. Näin, kiitos. Onpahan nyt sitten Daneikon alumnikortti myös kokoelmissa. Ja sitten Roman Josi ja Antse Kopitar, eli tästä joudutaan nyt taas hylätä sitten. Siellä on Duncan Keith, Braden Pointti, ei lainkaan hassumpi treidi. Toi voitais oikeastaan kyllä hylätä. Toi voidaan kans hylätä. No jätetään nyt vaikka toi. No nyt siellä on se Zara uudestaan. Toi voidaan hylätä. Toikin voidaan. Ryan O'Reilly mulla on ja Mutsini on kanssa. Sitäkään me ei siis säästetä, eikä säästetä hopea, eikö noita pronssiukkoja. Ai. Eli Olczyk ja Corey Crawfordi. Mulla on Olczykkejä. Mulla on aika monta Olczykkiä. Olisiko mulla vissiin kolme? Okei, no enää ei tarvi hylätä. Mut Crawfordi mulla ei oo. Harmi, kun siinä on nyt toi Olczykki. Toisaalta, koska mulla niitä on.
kaksi tuommoista 82 tai sitten yksi 83, koska mä meinaan tehdä sen Oldschoolin legendan. Periaatteessa mä en tota tarvis. Giordano, Niederreiteri, Varlamovi, Ron Hextall, okei. Hextallia mulla ei kyllä ole. Hopeakeräilykortti, pronssikeräily ja Olli Vainio. Druini, Zibane Zsádi. Hortonia ja keräilykortteja olisi siinä. Davissi. Oi, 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 mulla ei ole Davissiäkään. Mulla ei ole Davissiäkään. Mikä on kyllä aika monen ihme, ettei mulla ole sitä Davissiä, mutta... Ron Hextall, Ron Hextall, Ron Hextall. Vitsi, kun ei kellään tullut vastaankaan. Tai siis ei ole kellään ollut maalissa tota Hextallia, että olisi jonkunnäköistä osviittaa saanut siitä, että kuinka se ottaa koppia. Meillä olisi kyllä Holtby nyt maalissa. Kyllä se on ihan kahden kauppaa, eli se on Davissi tai tota niin, niin vaikka tääkin on pirun niinku siisti tarjous, mut kyllä mä sanon, että se on Hextall tai Davissi. Joo, eihän nääkään arvoltaan tota ole niinku romaniosio joku reilu 20 tonnia, 23, 24 tonnia about. Tosin Davisin hintaa en kyllä tiedä. Tai en muista. Mutta tota... Kyllä me mennään sillä, että mä otan ton Hextallin. Kävi miten vaan. Pääsenpähän ainakin testaamaan sitä. Kiitoksia. Sitten viimeisenä Antsi Kopitar, katsotaan, että minkä verran tästä on tullut tarjouksia. Siellä on heti Gary Price, siis Maltsia, Debrin kattia ja Victor Eidsel. Siinä on kyllä, tässä tarjouksessa yritetään kyllä niin, tota niin, niin vedota tunteisiin. Ei huono, ei huono. Todella hyvä itse asiassa. Tai Domi, sain tän eilen kaksi kertaa paketista, joten voin hylätä suoraan. Tai Domi-tarjouksen. Oldschykki. Mulla on niitä, eli sekin voidaan hylätä. Logo voidaan hylätä. Ei riitä, ensimmäinen on parempi. Sitten täällä on sopimuskortti, sekin voidaan hylätä. Tää voidaan kanssa hylätä tosta ihan suosiolla. Ehlersi meiltä löytyy itse asiassa joukkueesta. Valmentajalla me ei tehdä mitään. Siinä olisi nyt sitten Olli Määttää, Kari Lehtosta, Ikosta, Cody Franssonia. Ei ehkä tänään, joku toinen päivä olisi voinut mennä läpi. Toi voidaan kans hylätä. Tästä on näköjään tullut aika paljon näitä tradeja. Harmi, kun nyt ei vieläkään tässä NRS pysty käydä kaikkia läpi. Joutuu aina hylätä miljoona tradeja. Siinä olisi Puljujärveä. Muita suomalaisia. Kyllä toi ensimmäinen on parempi. Siinä on taas Portlandin logo. No niin, enää ei tarvi hylätä. Eli viimeinen kortti. Antsi Kopitar, kelle lähtee. Tää on kyllä niinku... Mun mielestä on hyvä treidi. Mulla ei pricea ole itellä. Toi ei riitä. Siinä olisi kultakeräilykortti. Niitä mä kyllä tarvisin, mutta... Onko se sitten vähän tylsä? Pelaaja vaihtaa vaan kultakeräilykorttiin. Markus Kruger, Connor Murphy, Sebu Aho löytyy. Lauri Korpikoski Tepsin korttina. Ei varmasti löydy tuommoista kyllä. OEL, Oliver Ekman Larsson. Ei kyllä mahtuisi tiimiin. Sasa Barkov. Mut ei löydy kyllä Barkovia. Debrinkatti, Toffoli. Bowlingi, Kromppi. Sitten tulee uudestaan se Davissi sieltä. Davissi, Kadri, Theodore, Anderseni.
Noin. Siinä on nytten... Siinä on tuo Barkov. Mikä mua kiinnostaisi. Tää näyttää oikein hyvältä tarjoukselta. Siinä on 4 pelaajaa. Sitten siinä on se Teivissi. Me kuitenkin saatais kokoelmiin Captain Sirius, mutta vitsi kun täällä on tää Price ja sitten nämä Havksin miehet. Tää on paha. Tää on oikeasti paha. Kumman mä valitsen? Kumpi? Joo, ei kyllä Barkovi nyt tippuu niin Tavesin. Elikkä se on jompi kumpi nyt niinku näistä. Kumpi se sitten on? Mulla on maalivahtia kyllä alkaa aika paljon olla. Tosin tuleehan täältäkin maalivahti Andersen, mut siinä tulee toi Teivissi. Mulla ei sitä oo. Mulla on kaikki noi 3 pelaajaa tosta noin Havksin miehet. Elikkä se olisi niinku Price sitten ainoana uutena miehenä. Kyllä me valitaan nyt se Tavesi, koska sit mua jää harmittaa, jos mä en sitä Tavesiä ota, koska se oli jo aikaisemminkin tuossa valinnoissa. Nyt mulla sit on Jonathan Taves, joten kiitoksia erittäin paljon siitä. Siinä oli kaikki vaihtopäivän kortit. Mä vielä niin lyön. Minnekäs ne nyt muuten menee sitten? Menikö ne nyt suoraan kokoelmiin? Tämä vaihtopäivä oli tässä ja kiitos erittäin paljon kaikille. Me nähdään varmasti myös tulevaisuudessa vaihtopäivän videon merkeissä. Morjens!